Moro kaikille ja terveiset täältä Kaamoksen keskeltä Vätsärin erämaan laidalta. Hiihtovaelluksella ollaan. Mulla on mukana Henri, joka on ekalla hiihtovaelluksella, niin sikäli ihan jännä reissu tiedossa. Surnujärvelle olisi tosiaan tarkoitus päästä noin viikon reissu tehdään ja tänään lähdettiin tästä Semekurtesta ja tarkoitus olisi päästä tonne Suolisjärven pohjoispäähän. Sieltä on jonkinnäköinen myrsky tulossa parin tunnin päästä, niin katsotaan miten siitä selvitään. Tervetuloa seuraamaan videoon. Kyllä liukuu. Pimeyden ytimen. Joo, tuossa oli pari mäkeä aikaisemmin, mitkä oli ehkä vähän vaikeampia kuin tää. Että menisin itekin ottaa sinne lipat, kun tuo ahkio ei oikein ole tuttu mulle. Ja tökkäs sopivasti perseeseen semmosen kumparen päälle, niin melkein oltiin turvalle. Mutta onneksi meni hyvin. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Keli muuttuu aika hurjaksi. Ollaan 5 kilsaa taitettu matkaa. Tässä Solmusjärven ja Kantapääjärven välissä ollaan just metsäosuudella. Ajateltiin, että laitetaan leiri tähän. Kello alkaa olla jossain 5 ja keli alkaa olla sen verran vauhdikas, että parempi alkaa viettää iltaa tässä. Tää tuulee kovaa. On sitä tunnelmaa. Tää on se hevonen, mikä niinku vetää ja tekee kaiken työn. Niin. Tää on se, tiedätkö, mikä vetää niitä hienoja vaunuja, missä sä ajaa siellä kaupungilla sitä samaa reittiä. Kummalle tulee kalat? Häh? Kummalle tulee kalat? Tällä tulee ehkä ne hauvat, mutta tällä tulee ne jalokalat. Raudat. Se on, ketä pitää karabinin ripustaa tää ja sit jos näkee, että sieltä rauta tulossa, niin äkkiä heittää, tiedätkö silleen. Vähän tuli kyllä toi aliarvioitu toi myrsky. Mä en oikein ottanut tosissaan sitä, mutta mentiin just tosta Solmusjärven yli ja sit se alkoi. Ja mä ajattelin, että ei täällä alavalla maalla metsässä voi pahemmin tuulla, mutta me oltiin tosiaan siinä Kantapääjärvellä ja sit se myrsky alkoi. Solmusjärvellä. Ei Solmusjärvellä, niin. Se on hyvä muuten nyt, kun joku korjaa näitä, kun mä aina puhun vääristä järvistä ja lammista. Viimeksi kun mä olin täällä, mä kuvailin ja sitten mä puhuin Surrujärvestä Äänisjärvenä ja toisinpäin ja tälleen. Niin. Mut joo, kuitenkin niin se alkoi se myrsky siinä Solmusjärvellä ja jos se olisi tullut eri suunnista se tuuli, että se ei olisi tullut takaa, vaan se olisi tullut sivusta, niin mä luulen, että meidän ahkiot olisi voinut mennä nurin, koska se oli nytkin niin kova, että suurin piirtein työnsi meitä eteenpäin se tuuli ja mä katsoin. Meni se sun ahkio nurin siitä tuulesta riippumatta. No se on totta, se on totta, joo. Joo, mun ahkio kaatuikin kerran tossa. Oli sellainen vetinen kohta ja sitten Henkka kiemurteli siinä edellä ja sinnehän se kaatui mun ahkio 2 kertaa sinne veteen. Onneksi siitä ei sen suurempaa vahinkoa tullut. Untsikka kastui kuitenkin. Niin, no joo, untsikka vähän kastui, mutta eipä tässä. Onneksi ei ole mikään hirveä pakkanen tänään. Mutta oli kyllä kova tuuli siinä Solmusjärvellä. Illalliseksi meillä on tänään tollanen paneerkarri. Aika tulinen. Siinä on herneitä ja paneerijuustoa ja tollasta. Ja sitten siihen paistellaan vähän naanleipää tässä voissa. Onko? No on.
On makua. Hyvä. On tää tulinen kyllä vähän. Joo, mutta ei musta liian. Tää on sopivan tulinen. Joo. Joo. Huomenta. Heräiltiin äskettäin ja kello on jossain 10 ja aamupalaa just syödään tässä, tai ei oikeastaan vielä syödä, vaan valmistetaan. Henkka on ottanut meille tälle aamulle tollaset graavilohi-vaakelit. Laitetaan sinne punasipuliin ja tuorejuustoon ja graavilohta. Sitten kun ollaan pyöräytetty... Mä puhun kameralle. Punasipulit on unohtunut kotiin. Tai punasipulit, no ei tukkaan punasipuli näköjään, mutta kuitenkin. Leiri ollaan pikkuhiljaa saatu purettua ja kamat pakattua. Lähdetään kohta tästä liikkuu tonne ylemmälle Aittajärvelle. Järvenpään kautta mennään ja matkaa on varmaan joku 8 kilsaa sinne. Ja sieltä sitten huomenna olisi tarkoitus mennä Ylänköä pitkin sinne Surnujärvelle. Tänään päästään mennä kelkkareittiin pitkin, niin pitäisi olla ihan ok etappi tiedossa. Shine on me. Shine on me. Shine on me. Alkaa päivä pimene. Jep. Tuolla mä olin syksyllä, ei kun kesällä. Ai. Yötä tuolla toisella puolella. Okei. Sitten toi Sylänmäki. Suolisjärvellä. Mitä? Kohta on Suolisjärvellä. Niin. Tossa on jotain pikkuletäkköjä tuossa välissä. Jep. Saarijärvi ainakin. Muistaakseni. Joo, meinaa vähän siteet auet. Rai, mikäs niissä on? Toinen side aukeaa itse. Hmm. Hyvä hiihtää muuten. Joo. Muutama poro on tuolla menossa syömään tonne järven päähän. Meillä taitaa olla sama suunnitelma, koska mekin pidetään siellä lounastauko. Kato, kuu valaisee tuolla. Totta. Niin eilen meni tästä joku poromies meidän ohi ja kertoi, että on vienyt heinää tonne järven päähän poroille. Niin sinne ne nyt on matkalla niin kuin mekin. Maistuskohan sille minttu? Kysy. Kaivais sen mintun tuolta ja lähtisi. Musta tuntuu, että ne on ihan jonkun muun perässä kuin mintun. Hyvin kantaa kyllä. Hyvä hankikanto tuolla porolla. No. Tää olisi tää Järvenpää ja mikä se järvi oli, mihin me ollaan menossa? Keinojärvelle. Järvenpää ja Keinojärven välinen etäisyys on joku ehkä 4 kilsaa ja tässä mennään tällaisen pienen Ylängön yli ja jonkun verran nousuu. Henri loppuu pito noista sen suksista, niin pysähdyttiin tähän vähän vaihtaa akkuja näihin lamppuihin ja laitetaan Henrin suksiin vähän pitovoidetta, joskus se helpottaisi matkan tekoa. Henri alkaa olla aika rikki. It's just a feeling. Shine on me.
Miikalta loppuu pito, niin se vaihtaa kokonaan niitä sukset. Semmoista jatkuvaa loivaa ylämäkeä tää reitti, että helpommalla päästään näin. Hieno maisema. Niin jo. Melkein pärjäisi ilman valoakin menneet. Jep. Henrillä on vähän haastetta noiden suksien kanssa. Siellä tuli hirveä kasa loskaa tonne suksien pohjaan. Se putsailee tuolla nyt niitä. Kuulemma 5 senttiä loskaa pohjassa. Ja ahkiossa myös. Keinojärvelle on matkaa vielä ainakin 2 kilsaa, niin saa nähdä mitä päivän etappisuunnitelmalle käy. Mut hyvä tunnelma täällä on kuun valossa hiihdellä. Huomattiin tossa, että oltiin hiihdetty vähän väärään suuntaan tonne Tuulijärven suuntaan, liikaa pohjoiseen. Lähdettiin nyt sitten umpihankeen hiihtelemään, kun äsken päästiin tollaista kelkkareittiä tai poropolkua pitkin hiihtelemään tonne. Kaljatkin roikkuu jo reidessä, saatana. Henrillä menee vähän jumiin tuolla tää umpihankihiihto. Niin. Mut joo, kuitenkin niin tästä on nyt sellainen 1,4 kilsaa. Sullakin, jos sulla roikkuu perseessä, nää tökkii vittu persereikään toi kettu. Hei jumaan kautta. Kopeinen kuuta. Joo. Mutta tosiaan umpihangessa nyt hiihdellään 1,4 kilsaa Linnuntietä matkaa tonne Keinojärvelle, mutta päivän tavoite on kyllä vaihtunut Keinojärveen, että sinne ylimmälle Aittejärvelle ei ole mitään mahdollisuutta. Kello alkaa olla 7 tai jotain sellaista. Pistetään vähän jumiin. Eilen konttasin siellä saatana mäessä. Pääsetkö sä? Ei oo todellista. Haluatko sä apua? Ahkio lyö tuo mutkan pumpin jälkeen tuosta, niin se tulee kuin metrinen halko perseeseen. Okei. Noniin, anna mennä. Hyvä. No niin. Kantapääjärvelle päästiin pitkällisen taistelun jälkeen. Kantapääjärvi kuin Keinojärvi. Keinojärvelle, ei Kantapääjärvelle. Mut joo, meillä meni järven päästä 5,5 tuntia ja matkaa taisi tulla joku 6 kilometriä, et se vauhti oli todella hidasta siellä. Ei ollut oikein mitään kelkkareittiä, oli sellaista poropolkua, mitä aluksi mentiin ja sitten umpihankeen sen jälkeen. Kanto oli kylläkin ihan hyvä. Mut kumpikin on tässä aika väsynyt ja ollaan laitettu tuolla telttaa tässä pystyyn. Ja ei laiteta kaminaa tänään varmaan, kun kello on niin paljon, kello on 10:30, mutta laitellaan tuossa bensakeittimen ruokaa ja mennään nukkumaan ja mietitään sitten mitä huomenna tehdään. Kohta otetaan minttua. Sekö helpottaa? Kyllä. Minttu huikka. Lähtee palautuminen käyntiin niinkö? Ei se ehkä auta sitä, mutta lämmittää mieltä hetki. Ja jameekset vaihtuu kyllä kanssa. Toppahousuihin. Tänään on Henrin illallisen laittovuoro ja Henri on tekemässä meille tänään lihapullia.
Haluatko kertoa jotain niistä lihapullista? Nää on ihan vaan lihapullia, enää kovin paljon kerrottuna. Ihan vaan lihapullia. Tein kotona valmiiksi. Mikä on osoittautunut nyt ihan hyväksi. Hyväksi valinnassa. Niin, meidän taisi olla keskustelua siitä, että tehdäänkö ne täällä vai Niin. kotona, mutta... Molemmille 9 pullaa. Sitten lopuksi heitetään turkkilaista jogurttia ja hasselpähkinä rouhetta sekaan ja sit varmaan ruisleipää vähän palotellaan ja siitä saadaan vähän hiilaria sit sen sekaan. Varmaan tulee ihan hyvät setit. Kuulostaa erinomaiselta. Mut joo, sä olit kyllä aika henkisesti loppu, kun me tultiin tähän leiriin. Niin oli. Katsotaan muuttuuko mieli, kun on vähän ruokaa syöty. Kyllä mä luulen. Karvetaan noin ruispaloa ja menee tonne sekaan. Onko sponssi? Ei. Joo. Se ahki on ne vetovalijat, niin ne on suunniteltu kyllä isommille kavereille. Niin, ja ilman reppua. Se niinku vaan roikku perseessä mulle se. Ne vetovalijat. Niin, ja sitten tulee niinku sun tavallaan pakaran päälle tai johonkin Niin. sulla jalka ei pääse liikkuu kunnolla, niin se on tosi Se rasittavaa. oli aika ärsyttävää. Joo. Pitää ehkä huomenna keksiä sille jotain sille ongelmalle. En tiedä. Hyvänä lihapulla. Eikä se pysy aamulla tiukemmin. Kokonainen leipä siinä. Kokonainen leipä. Pilkkonen vähän laiskasta. Pilkohan nyt. Päästään syömään. Se on hyvä. Toimii. Ai se on ihan hyvä. Onko ne lihikset jäässä? Ei oo. Miltä se maistuu? Onko siinä maku? En oo tehnyt niistä mitään. On tässä makua. Toimiiko se jogurtti siinä niinku miten? Toimii. Entäs ne ruisleivät? No, ruisleivät on pehmentyneitä, mutta ihan ok toimii. En mä osaa sanoa niin kova nälkä, että en osaa mitään kriittistä sanoa. No joo. Toimii. Mm. Huomenta. Heräilin just. Kello on 5:30 tienoilla ja Jes alkaa tässä pikkuhiljaa touhuumaan jotain. Ei mene päivä ihan kokonaan ohi. Henri tossa nukkuu vielä, mutta kun se tuolta heräilee, niin meidän pitää vähän palaverata, että mikä meidän loppureissun suunnitelma on. Meillä on tässä 5 päivää aikaa ja tästä päivästä nyt on osa tietty mennyt, kun ollaan nukuttu eilisiä väsymyksiä pois. Mutta Henrillä oli eilen noiden hiihtokamojen kanssa vähän haasteita ja sitten ollaan aika väsyneitä eilisestä, niin toi surnulle meneminen tänään tuntuu vähän kysymysmerkiltä. Jos ei sinne tänään mene, niin sitten ei kannata enää mennä oikeastaan, koska sitten ei jää aikaa siellä olla. Ja huomenna on tulos, tai tänään illalla ilmeisesti on tulos kovat pakkaset, jos sääennusteet ei ole muuttunut, niin meidän pitää saada leiri johonkin paikkaan ja saada kamiina laitettua ja tälleen. Niin vähän tässä on kysymysmerkkejä ilmassa, mutta mä lähden nyt hakemaan vettä ja saadaan kahvit kiehumaan, niin lähtee tää päivä tästä käyntiin.
Mä ajattelin keittää kahvia, jos saat sen kattilan mulle jostain. Mikä olo? Tuhnunen olo. Nukuitko hyvin? Mä jäin laihaksi. Okei. Vaikka sä keitit. Mä laitoin melkein koko loppupussin, mutta Okei. oli varmaan vähän liikaa vettä. Otetaan vähän lisää kaloreita ruisleipää. On se vatteerivaihto aina tässä. On se oma. Jep, oma operaatio. Pimeys on taas laskeutunut tänne Vätsärin perukoille, mitä nyt toi kuu vähän tuolla valasee. Päästiin just matkaan tästä leiriltä. Tehtiin sellainen päätös, että ei lähdetä sinne Surnulle ollenkaan. Meillä on sen verran vähän aikaa ja halutaan vähän pilkkiä. Niin todettiin, että tehdään tonne ylimmälle, mikäs järvi se nyt oli, ylimmälle Aittojärvelle tehdään leiriä. Ollaan siellä ja tehdään sieltä sitten mahdollisesti pari retkeä. Meillä on 3 päivää siellä aikaa viettää, niin se on ihan kiva saada vähän eräilläkin, eikä tuu pelkkää hiihtoa tästä reissusta. Viileutta. Mennään just ylimmälle Aittojärvelle ja tälle maasiirtymälle, mikä on tässä ennen. Mennään just tälle maasiirtymälle, mikä on tässä ennen ylempää Aittojärveä ja pidetään tässä pieni juoma ja välipalatauko. Henkka sanoi, että piti vielä kertoa tuosta pienestä sekoilusta, mikä tässä matkalla oli. Mulla lähti umpihangessa aisa irti tästä ahkiosta ja sitten sen kiinnittämiseen tarvitaan sellainen alttapäämeisseli ja sehän sitten tippui sinne lumihankeen. Sitä sitten etittiin puoli tuntia sieltä hangesta ja oltiin jo luovuttamassa, mutta sitten se löytyi onneksi. Mutta oli vähän taistelua sen kanssa. Kyllä se tässä nähdään, että ei se sinne Surnulle meneminen ole ihan niinku vaan... Ei se oo. Jotain tulee aina vähän hankaluuksia. Se on totta. Onko suunta tarkistettu? On. Tää on nyt se lampi. Niin on. Mennäänkö me tästä lammesta niitä pikkulampia pitkin vai suoraan tosta läpi? Suoraan läpi. Joo. Nyt oltais päästy tähän ylimmäiseen Aittojärven länsipäätyyn. Tai länsirannalle. Täällä on tämmönen lahti ja tän lahden tähän pohjoisosiin niin tehdään nyt leiri. Täällä on operaatio telttapaikan kaivuu käynnissä. Kateltiin tästä tämmönen hyvä paikka, missä olisi seuraavaksi 3 yöksi mahdollisimman suojasta ja vähän lunta, tai matalasti lunta, että saadaan mahdollisimman pienellä kaivuutyöllä tuo telttapaikka tuosta auki. Kohta lähdetään myös, kunhan ollaan saatu tuo teltta pystyyn, niin lähdetään ehtimään vähän polttopuuta. Niitä loppuviikon pakkasia varten. Se lähtee kohta irti, kun se sitä menee. Se minnekään lähde. Noniin. Kokeillaanko? Kokeilehan.
Nyt! Noniin, Nyt on. eikö oo? Tää on siis täydellinen. Onko? Tää on... No melkein, ei ihan. Okei. Mutta sitten kun ne pingistetään ne loputkin, niin... Saisinkohan kestäisikö se vielä yhden noston? No testaa. Toi on kyllä riittävän korkea jo, mutta... Mä haluaisin testata. No testaa. Sä haluat aina yhden lisää. Mikä tää juttu on? Mene, älä lähde irti mistään. Jöss! Nyt on niin hyvää teltta, että jumalautaa, anna se alusta tänne. Pitikö hakea kaukaa se vesi? Ei nyt niin kaukaa. Mut siinä on oma hommansa, että saa ne kaikki termait täyteen. Mulla oli vissiin 5 litraa vai Joo. 6. Onpahan nyt hetkeksi. Mitä? Onpahan hetkeksi vettä. Niinpä. Tämmönen pesä. Miikan puoli on tuolla ja mä asetun tuohon kun kerkee. Joo, hieno kuutamo kyllä. Ihan törkeen siisti. Valaasee tän koko metsä. Tehdään tässä illallista just ja tälle Uusiksi. Voi perkele. Tehdään illallista just tässä ja tänään onkin mun illallisvuoro ja mä oon tehnyt meille tällaiset hirvikalsonet. Nää on valmiiksi jäässä. Tein kotona valmiiksi, niin paistellaan ne nyt tässä pannulla ja en tiedä mitä tästä tulee, kun tällainen paksu jääkölkky laitetaan tuohon pannulle, mutta se nähdään kohta. Kato, kyllä se toimii. Oi. Onko? Aika mättä. Jälkiruuan aika. Sitten teen tämmöstä Marsi hot chocolate ja 1 ruokalusikallinen per mukki. Sitten pistetään tämmöstä kermajauhetta. Ruokalusikallinen per mukki. Sitten pistetään tämmöstä chokominttua. Vähän mauks. Ja sitten täydennetään vedellä loppuun. No ei se jossain kaupungissa näy näin kovasti. No ei kyllä, kun on niin paljon valoa. Tuolla näkyy 3 tähteä tollasessa ihan suorassa linjassa. Niin joo, mä katsoin. Mikä se nimi on? Ei mitään hajua. Tai se keskimmäinen niistä on vähän alempanakin. No pikkusen, ihan pikkusen. Niin. Sitä voi kysyä, että onko sekin siellä ihan sattumalta vaan tonne. Niin. Ei voi tietää. Jep. Ja kun Matrixin ohjelmoija on vaan läpällä heittänyt tollasen ja sitten nauraa nyt siellä täysin. Kun tulee joku piilokamerapätkä, kun 2 äijää täällä fiilistelee ja ihmettelee. Jep.
No niin, se olisi tiistai-aamu. Herätty ylimmäiseltä Aittajärveltä. Aurinko siellä taas käy taivaanrannassa vähän muistuttelemassa olemassaolosta ja sitten se painelee taas tonne taivaanrannan taakse. Hämärää riittää sinne noin 2-3 asti. Sitten onkin jo pimeä. Taas tuli valvottua Miikan kanssa eilen johonkin 12:30 asti. Tuli sitten nukuttua johonkin 10:30. Eli meni vähän sen valosta aikaa hukkaan, mutta ei anneta se haitata. Tossa on nyt näkyis vieressä tuo, muistaakseni, onko tuo äälispää vai? Tuo ei taida olla äälispää. Äälispää on jossain tuolla takana piilossa. En ole aivan varma, mutta kuitenkin ylänkö hienosti aukenee tuosta vierestä. Ja siellä on sitten toisella puolella se surno, mihin tällä kertaa nyt ei sitten vielä päästä. Tänään olisi tarkoituksena tehdä aamupalat. Miika tekee burritoja meille. Sen jälkeen laitetaan ootto-onget vesille ja käydään tekemässä nopeasti puita iltaa varten ja sitten mennään pilkkimään. Eli siinä olisi tämän päivän agenda. Jos tuolta nousisi vaikka muutama harri hyvällä lykyllä. Pakkasta muutama aste, 3-4. Huomenna pitäisi kiristyä sitten. On täällä kyllä vaan hienoa. Vähän rustiikkinen toi. Nyt lähdetään viemään ootto-onkia. Mittari näytti äsken -10. Taitaa olla niinku kylmin päivä nyt tällä hetkellä tällä reissulla. Ei se pure. Vittu! Ja Sit Otto onkin sinne. Mä katsoin Eetun videolla, että se kyllä juoksi kovaa vauhtia tonne lipulle, kun se nousi. Jep. Niin me meinataan jättää ne tänne ja lähteä tekemään puutöitä. Me yritetään vaan maksimoida aika. Okei. Ja toivotaan, että ei vie mukanaan tätä. Kyllä tässä pitäisi olla siimaa sen verran, että kun se on siellä kalaa, se ottaa sen kiinni. Jos se vaikka haukikin on, niin se menee tuonne pohjaan hiilaamaan itseensä. Totta. Ei se lähde minnekään toiselle puolelle järveen. Totta. Toi on niin pieni. Varo. Nyt menee tarttuu housuun. Meillä on tätä syöttitahnaa mukana. Tää on taimenelle, mutta onhan se lohikala se tuo harjuskin. Niin. Tuo paino menee pohjaan. Ja tuo sitten nousee kellut tuo syötti. Okei. Se on kelluva tuo. Missä se menee? Siinä on pohja. Paljon siinä on vettä. On siinä aika monta metriä. Hyvä. Tässä muuten jäätyy kädet. Varmasti. Sitten laitetaan lippu tuohon. Nyt kun se kala tulee ja ottaa kiinni, niin se pyöräyttää tuota kellaa silleen, että tuo lippu vapautuu ja nousee ilmaan. Jos tulee siis kala. Noniin. Seuraava reikä. No niin, nyt olisi pistetty 4 ootto-onkea. Matalasta syvää.
noin 10 metriä tai 5-10 metrin välein laitettiin niitä reikiä tuohon. Joo, se tosiaan on, se äälispää on tuolla. Tuolta mä tulin kesällä Äälisjärveltä äälispäätä pitkin laskeuduin tänne ylimmäiselle Aittajärvelle. Katsotaan tulisiko kalaa. Kuu näkyy taas tuolla. Nyt lähdetään hakemaan puita. Se on tossa edessä. Tää on väärä reitti. Koitetaan etsiä sitä puuta, mikä meille löydettiin täältä illalla, mutta mennään toistuvasti väärää latua. Me ollaan hiihdelty näitä latuja tänne ympäri ämpäri. Nyt me ei enää tiedetä, missä se oli se eilinen puu, kun meillä on GPS siitä. No, eiköhän se löydy. Ei se kyllä meinaa mennä tällä kirveellä. Tää on vähän paha, kun sä oot siellä suoraan edessä, kun sitä lipsahtaa tää kirves kädestä. Hehe. Joo, me lähdetään katsomaan nyt eka kertaa noin onget, mitkä Henri kävi laittaa. Joo, siinä kun me oltiin laittamassa niitä ootto-onkia, niin mä valittelin niitä varpaita, niin nehän meni niin kylmäksi, että mun piti lähteä telttaan. Henkka sit laittoi noin onget sillä aikaa, kun mä lämmittelin varpaita ja kenkiä tuolla bensakeittimellä. Sitä aina sanotaan, että niin ei saa tehdä, mutta vähän riskillä vedin kuitenkin ja ihan hyvin se onnistui. Mutta en suosittele kellekään, kun helpostihan ne paleltuu, kun ei kun siis palaa, tai helposti tulee palovammoja, kun ei niitä jäisiä varpaita oikein tunne. Nyt kohta nähdään, onko ongessa mitään. Katsottiin tossa just äsken säätiellä. Mitä sä nauraa siellä? No mennä vaan. Katsottiin tossa just... Ei saakeli. No niin. No niin. Mitä me katsottiin? No. No niin, okei. Okay. Ei pysty enää. No niin. Katsottiinko? Katsottiin. Oi. Katsottiin. Mikä tässä on niin hauskaa? No niin. Täällä tulee höperöksi. Ei taas mitenkään hauskaa. Me katsottiin siis just äsken säätiedotus ja se näytti 28 asteen päiväpakkasia. Huomenna, oliko huomenna, en muista huomista, Niin, torstaista 16 huomenna eli keskiviikkona, torstaina 28 astetta, lauantaina 26 astetta päiväpakkasia. Niin se vähän oli pieni shokki meille, että sieltä on tulossa sellaisia kelejä. Niin kerättiin tossa tosiaan nyt noita puita ja tässä nyt koitetaan jotenkin sit selviytyä seuraavat pari päivää, mutta olosuhteet tulee olemaan ihan suhteellisen vilposet. Mutta laitettiin tähän nyt tosiaan tulet, tai laitetaan. Meillä on tossa sytykkeenä tervasta, sytytyspala ja sitten sen lisäksi on vielä tuohta. Niin pitäisi roihahtaa ihan iloisesti tosta kun sytyttää.
Mutta sitä just vähän spekuloitiin tossa, että kun me tässä lähdetään sitten, nyt on tosiaan tiistai, me lähdetään perjantaina takas autolle, niin että pitäisikö hiihtää vaan kerralla sinne autolle, niin sitten saataisiin suoraan Kaminateltasta hiihtää autoon, niin se olisi mukava, kun 26 asteen pakkasessa on vähän hankalaa toi leirin kasaus ja kaikki. Tai en mä tiedä kuinka hankalaa se on, mutta ei meillä ole hirveästi kokemusta sellaisesta. Niin katsotaan mitä tässä käy. Ihan mielenkiintoista tulee. Ne tekee sut hulluks, ne sotkee sun pään. Lähden jouluksi kotiin, jos sä tahdot niin. No niin. Enää lähde uusiin sotiin, jos sä tahdot niin. Jään vahtikoiraksi ovelle. Yhtenä iltana alusta vois aloittaa. Perkeles! Miten se ei vittu kiehu se vesikään? Se on ihan kylmää. Kokeiliko sä äsken? Kokeili. Miten voi olla mahdollista? No niin, se olisi illallisaika. Ruvetaan tekemään seuraavaksi leivitettyjä kanan rintafileitä ja ne lyödään sitten hamppareiden väliin. Vähän ollut ongelmia tuon kamiinan kanssa, että ne on vähän kosteita nuo puut, mitä me käytiin hakemassa. Koko ajan pitää huolta tuosta, että palaa hyvin tuo kamiina, että pysyy hööki päällä. Huomenna varmaan täytyy lähteä hakemaan jotain parempaa puuta, jos tuolta löytyy. Alkaa olemaan aika raju keli, ainakin meikäläisen mittapuun. Mitä sä sanoit, että tää on sun ensimmäinen yli 2 yön talliretki? Joo. Nyt ollaan oltu jo 4 yötä. Käytiin meidän Otto-onget vielä katsomassa, tai Henkan Otto-onget, ja nyt varmaan pikkuhiljaa lähdetään nukkuun. Kello on jossain 10 ja pakkanen on suurin piirtein 20 astetta. Ollut kyllä vähän molempien motivaatiokoituksella tän illan aikana, että on ollut niin paljon kaikkea säätämistä, että noin puut mitä me otettiin niin ei ollut oikein kuivia ja ruoanlaitto ei mennyt oikein onnistu ja tällaista. Katsotaan millainen päivä huomenna. Henkka kävi äsken tuossa kattoo vielä säätiedotuksen ennen nukkumaan menoa ja se oli kylmentynyt entisestään. Nyt taisi olla 28 asteen päivälämpötila vai oliko 30? Torstaina 30. 30. Perjantaina 30. Niin, joka päivälle 30. Ja perjantaina tuulessa, tai tuntuu kuin 36. Niin oli tuulta vielä siihen päälle, niin todettiin molemmat, että jotain pitää varmaan keksiä. Että ei jäädä tänne näin kauas autosta ottaa vastaan tollasia pakkasia, kun aika vaikea niin kun tehdä mitään tuossa lämpötilassa. Keksittiin sitten sellainen suunnitelma, että lähdetään tuonne Solmusjärven autiotuvalle. Sinne on matkaa 16,5 kilsaa suurin piirtein tai 17. Niin huomenna on uuden vuoden aatto. Lähdetään tästä aamulla hiihtelemään, niin saatetaan ehtiä sinne uutta vuotta viettämään. Siellä sitten varmaan menee loppureissu. Onko kylmä, Henri? Mä oon ihan jäässä. Terve ihminen. Miten meni yö? Se oli kuin sauna tuolla nokilla. Sun teeman mukaisesti. Ei herran jumala. Äijä vetää aina överit noiden makupussien kanssa.
Tää on ihan jäässä tässä. Tästä suu auki. Joo. Huomenta. Pakkasta on tosiaan 20 astetta ja haettiin vettä tossa. Lämmiteltiin itseämme. Ja varpaita ollaan lämmitelty tossa ja pari tuntia sitten herättiin, mutta hirveästi mitään ei olla saatu aikaiseksi. Tällaiseen kaikkeen härväämiseen on mennyt tää aamu. Nyt hiihdetään itseämme lämpimäksi tälleen ja varpaita lämmitellään ja tälleen. Ja sitten kun tuntuu lämpimältä, niin mennään leiriin purkaa ja pakkailee. Sitten kohta Sollumuslompoloa. Eikä Sollumusjärveä ja se autiotupaa. Leiri alkaa olla pakattu. Henrin jalat on aika jäässä, niin tossa on vielä tollanen sulatteluoperaatio käynnissä. Sit oikeesti varovasti. Toi on tosi huono idea varmasti yleisesti lämmittää jäisiä jalkoja bensakeittimellä, mutta meillä on toi tolleen kansi tossa päällä ja Henrin jalat ei oo niinku tuolla liekin päällä, vaan ne ottaa epäsuorasti lämpöä, joka heijastuu tuosta kannesta. Niin silloin se on jotenkin hallittavissa se lämpö, että paljon sitä tulee. Jos yrittää tuossa liekin päällä kuivata jalkoja, niin siitä ei tule yhtään mitään sukkavaa palaa, kun se on niin pistemäinen se lämpö. Mutta tolleen saa vähän niinku sellaista säteilylämpöä tosta. Tai sellaista levinnyttä lämpöä. Mut joo, kunhan Henri saa tosta jalat lämpimäksi, niin lähdetään sit liikkuu. Se on Sollumusjärven autiotupa tai auto tänään sitten. Tupaa toivottavasti. Niin. Mutta aina on mahdollisuus evakuoitua. Sillä aikaa kun toi Henkka lämmittelee noita varpaita tossa, niin mä voisin käydä vähän läpi, että millä hiihtovarusteella me ollaan täällä matkassa. Mulla on tosiaan tollanen käsin tehty ahkio. Mä oon se käytettynä ostanut joltain puuartesaanilta. Terveiset sinne, jos katsoo videota. Sitten mulla on 2 sukset mukana. Tällaiset Osnesin tunturisukset. Ja sitten noin 280 Lapponiat metsäsukset. Ja noissa metsäsuksissa mulla on täyspitkät skinit tai 210 senttiset skinit. Ja noissa tunturisuksissa sitten on tällaiset lyhyet skinit, jotka nyt kylläkin on Henrin suksissa kiinni. Sen takia otin 2 sukset, että ajattelin, että tullaan hiihtää kelkkauraa suuren osan tästä matkasta ja noi tunturisukset ei hirveästi paina, niin ne on sen kelkkauran hiihtoon ja sitten ilman ahkiota hiihtämiseen niin tosi mukavat, eikä ne paljon paina. Sen takia 2 suksen taktiikka. No Henrillä sitten puolestaan on Savotan paljakka ahkio mukana. Ja sitten on tollaset Peltosen Hunter 180 sukset. Ne on tällaiset aika leveät, olisiko joku 15, no en ihan joku 12 senttiä leveät. Ja 180 senttiä pitkät sukset ja niissä on sitten noin, en mä muista mikä toi, joku Eakside, mihin menee mikä tahansa kenkä. Ja Henkan välineet on sponssina Eräsopilta. Kiitos Eräsopille, että lähti sponssaa Henkkaa varusteilla. Henkalla kun oli ensimmäinen pidempi hiihtoreissu, niin ei ollut varusteita omasta takaa, niin oli kiva, että saatiin varusteet lainaa ja tälleen. Alkaako ole varpaat lämpimät? Alkaa. Hyvä. Kohta päästään lähteä. Mä helkkari vieläkään kun sai loskassa menissä. Jep. Ei luista yhtään Mitä ei suksi. tuo luistu? Jep. Kävele menis nopeammin. Jep. Kyllä meillä on aikamoinen työmaa sinne tuvalle päästä.
Ollaan tässä Keinojärven ja Järvenpään välissä just. Oli tosi tahmanen toi metsäosion alku. Hirveä hiki tuli siinä. Täällä on varmaan joku 25 astetta pakkasta ja mulla on ainakin vähän liikaa päällä ja tälleen, mutta joo, pitää vaan jatkaa matkaa, niin kyllä se tupa vielä sieltä tulee vastaan jossain kohtaa. Ollaan tässä pidetty ruokataukoa tälleen hiihtäessä, et ei olla hirveästi pysähdytty. Me ollaan syöty tällaisia leipiä tässä, mitä ollaan lämmitetty tuossa paidan sisällä. Henri just sanoi, että kun kuvaili tossa, niin meinasi tulla huopikkaasta läpi tämän kameran kylmyys. Että on tää kyllä melkoinen tää keli. Ei oo ihmisen keli. Ei oo ihmisen keli, poron keli. Mutta ei ihme, ettei täällä muita ollutkaan. Toivottavasti saadaan sinne tuvalle. Toivottavasti saadaan mennä. Ei kun mennä. eilen nähtiin siellä Ylängöllä. Niin totta, niin nähtiinkin eilen yksi ihminen. Joo. No kyllä sinne Solmusjärven tupaan mahtuu varmaan, vaikka siellä muitakin olisi, eipä se ole ongelma. Lähteekö karkuun? Toinen vetää täysiä ja toinen vaan heittää patsasta. Puut vaan siellä poksahtelee. Puut poksuu ja kyllä se suun napsaisi sen verran, että vettä pitäisi saada. Niinpä. Tosiaan Kantapääjärvellä ollaan tässä. Molemmat alkaa olla aika loppu. Mutta onhan tää, kun päästiin tähän kelkkareitille tosta järven päästä, niin onhan tää piristänyt tunnelmaa, mutta vähän janoa on ja nälkä on ja ehkä sitä voisi jonkun reijän kajerta, mutta niin kova pakkanen, että hirveästi ei vitti pysähdellä. Näpit on heti jäässä. Kamerakin ihan huurteessa. Poreja on tuossa edessä, ne ei. Poreja. Mitä? Poreja on. Poreja. Poroja. Mielenkiintoinen tilanne päällä. Ollaan Solmusjärven autiotuvalla. Ahkioita ei ole mukana ja mulla on sukset jalassa täällä. Henkka pistää just tulia tonne pesään ja ei ole tosiaan kunnolla levätty johonkin 7,5 tuntia, että ollaan hiihdelty koko matka. Ja tässä meni aika moni asia pieleen ja selitetään varmaan tossa illalla vähän myöhemmin tää tilanne, että mitä tässä on tapahtunut ja miksi ollaan tälleen ilman ahkioita täällä tuvalla. Nyt vähän rentoudutaan ja lämmitellään. Siis mä oon joskus vähän nauranut mielessäni sille, kun on ollut puhetta, että nämä tuvat on tällaisia, voi tulla tarpeeseen, jos tulee joku hätätilanne. No nyt on. Ei sen tarvitse olla ton kummoisempi hätätilanne. Ei tarvii olla. Mutta tostahan se menee, että se eskaloituu pahempaa. Just näin. Huomasitko sä senkin, kun mä menisin ruveta vähän panikoimaan siinä. No siis kyllähän mulla adrenaliini tuli ihan kunnolla ja mietin, että nyt pitää alkaa toimia, ettei tähän jää viimeiseksi reissuksi. No huomasitko, kun mulla on mennyt silleen, että mä en tiedä mitä mä rupean tekemään. Sitten mä vaan sanoin itselleni, että nyt pitää rauhoittua. Joo, se on hyvä, että sä sanoit, että nyt pitää rauhoittua. Mutta siis mä huomasin sen, että kaikki kylmyys katosi hetkeksi, ei ollut ollenkaan kylmä. Joo, se unohtaa. Joo, ja kaikki väsymys katosi saman tien myös. Oli ihan sellainen toimintavalmius ja ajatus toimi. Kyllä. Tässä on nyt siteiden sulatusoperaatio käynnissä, että saisin nämä siteet pois jalasta, kun tipuin tosiaan. Tiputtiin loskaan just tuossa ennen autiotupaa. Huomaa, että joku on väsynyt. Jep. Niin jääty siteet. Sulatellaan nyt tässä ja sitten lähdetään vielä hakemaan ahkioita tuolta myöhemmin. Niin, Henkkahan tajusi, että mä voin ottaa nää kengät irtikin jalasta. Ei mun tarvitse tossa maata. Ei oikein leikannut.
Nyt joo, sulatellaan lunta tässä ja yritetään saada kengät pois. Nyt joku tietää jonkun vapautusmekanismin, mitä mä en tiedä ja nauraa siellä kommenteissa. En tosiaan tiedä, miten nää saa irti. Näin se on justiinsa. Jääkään ne vastat tänne sekaan. Sitten se on maukas. Joo, on yllättävän hyvä. Ei puutu kuin pekoni. Sopisi aika hyvin oikeesti. Sellaiset pikkusuikaista. No niin, se olisi vuoden ensimmäinen päivä. Eilen oli tarkoituksena juhlistaa uuden vuoden aattoa Irish Coffeella retkiolosuhteissa, mutta oltiin niin väsyneitä, että ei nähty sitten mitään järkeä illalla ruveta enää kaiken sen säätämisen jälkeen ruveta tekemään näitä, niin tehdään nää nyt uuden vuoden kunniaksi. Tähän tulee tosiaan kuohukermaa, sokeria, kahvia, viskiä. Ja kahvina meillä on tämmönen Tahkoselän Paahtimon nokipannu kahvi. Tahkoselän Pahtimo lähti tukemaan kahveilla meitä tähän reissuun. Tää on helkkari hyvä kahvi meidän mielestä. Ja jos haluatte supportata meitä, niin käykää Tahkoselän Paahtimon nettisivuilta poistamassa itsellenne nokipannu kahvia koodilla piippumies. Saatte 10% alennusta. Niin mahdollistatte ehkä meillekin kahvit tulevaisuudessa sitten näille reissuille. Pitemmittä puheitta, niin lähdetäänhän työstää tätä. Sinne sokerit. Pohjille. Vähän se viskiä. Kahvit perään. Tää voi ollakin mielenkiintoinen sitten. Miltä se näyttää? Ihan hyvältä. Enpä ole nähnyt ikinä ennen kukaan muu tekee tätä missään retkellä. Testataan. Sippis vaan. Uutta vuotta. Hyvää uutta vuotta. On aika mukava. On aika makoinen. Konjakki maistuu hyvin, ei kun toi viski maistuu tosi vähäsen tässä. Ei tarviikaan maistua enää. Ei, siis just näin. Tämähän on sellainen, että se on vaan sellainen mauste siinä. On kyllä aika hyvä oikeesti. Ja ei ole liian makea. Ei oo. Sokeria voisi laittaa lisää jos. Niin vois, mutta ei välttämättä tarvii myöskään. Tuollainen hienostuneen makuinen. Sehän on se fariinisokeri, se oikea raaka-aine. Joo. Joo, tää on. Oh.
Nyt ollaan pilkille menossa. Keli on todella kylmä, et en tiedä kuinka pitkään siellä pystytään olla, mutta käydään nyt koittamassa kuitenkin. Tänään on meidän viimeinen kokonainen päivä täällä, niin olisi hienoa, jos ei tarvitsisi ihan kalatta jäädä. Saataisiin edes yksi kala tälle reissulle. Täysi kuu mollottaa tuolla. Henkka kävelee tuolla edessä jo. On niin haastavat kelit. Jep. Tääkin jäätyy heti tää kairan. Niin jäätyy. Neljä reikää menee. No, kokeillaan tässä. Ollaan tässä pilkillä just ja on tää aika työmaa. 32 astetta on pakkasta. Loskaa jäällä ja tälleen. Pakko se on vähän yrittää, jos yksi kala saatais. Tut mulla menee voti tähän. Ota se pois se sun naskali. Vähän aikaa oltiin tuossa pilkittyä ja ei ollut tullut mitään ja sit kuului kelkan ääni. Tuolta tuli joku paikallinen poromies ja siinä hetki aikaa höpistiin ja sitten hän vinkkasi pari kalapaikkaa tästä Solmusjärven puolelta ja totesi, että voi heittää meidät tänne. Niin tultiin sitten tuossa kelkkakyydillä. Henkka istui tuossa kelkan kyydissä ja mä olin sitten tuolla mikä tää nyt on? Kesäsanaa? Oli reessä sitten ahkion kanssa. Nyt lähdetään koittaa tosta joku ahvenpaikka, siinä kuulemma on hyvin kalaa. Ja sitten sen jälkeen koitetaan vielä tosta Solmusjärven puolelta, mihin tuo joki laskee, eikö niin kuin tää on testattu? Niin. Tuolta? Kyllä. Joo. Lähdetään testaa. Niin. Mutta tossa oli toi toinenkin järvi sitten, mitä sä sanoit, että on ahventa. Joku 10 reikää kairattiin näille järville, mitä se poromies suositteli, mutta eipä sieltä tullut mitään kalaa, niin käydään vielä koittaa matkan varrella kämpille tollanen Joensuu. Ja sitten lähdetään viettää iltaa tupaan. Mulla alkaa olla vähän varpaat jäässä, Henkalla ei kuulemma ole kylmä ollenkaan. Mitä sanoit? Ruuan laittoon lähdetään just näin. Onko Henkalla kommentteja? Ruuan laittaa viimeiset mintut. Niinpä tietysti.
Vaikka ei kalat uhkaa, niin kyllähän täällä on ihan mukava siltä. On joo, ei oo kylmäkäinen. Niin. Toisilla ei oo kylmää, toisilla on. Naama on viileä, mutta ei muuten oo. Mulla on pikkuvarpaat ihan jäässä. No? Pure. Siinä olisi tämän reissun viimeiset pilkinnät. Ollaan tässä Solmusjärven ja Kurttajärven välissä. Tässä laskee tällainen puro. Testataan vielä tästä ja sitten taitaakin jäädä tämän reissun osalta homma tähän. Yhtäkään kalaa ei ole saatu eikä yhtäkään tapahtumaa ollut, mutta eipä tässä hirveästi ole ehti pilkkiäkään. Tää onkin mielenkiintoinen. Kala per kundi. Henkka oli ottamassa tänne jääsalattiin mukaan. Todettiin tuossa lähtiessämme, että se ei olisi ollut hyvä idea. Ei oo hyvä idea. Sitten ei välttämättä olisi hirveästi enää salaatiksi tunnistanut, jos se olisi täällä viikon verran ollut. Tämmöstä tuohon kanaan. Me tehtiin tämmösiä köyhän miehen club sandwich voileipiä. Paisteltiin tuossa pekonit ja kanat ja vähän leivän päälle juustoa ja otetaan toiselle puolelle vähän majoneesia. Siihen vaikka parmesaania vähän sen ja guacamolee täältä. Tuohon vaikka vähän sen ja viimeisenä sitten varmaan muutama kananpalainen tuohon ja pekonia. Eiköhän tällä saada nälkä taittumaan. Katsotaan miltä se näyttää se lopputuote. Se olisi tommonen. Ei hassumman näköinen mättö. On muuten hyvä. Onko? On. Hyvä. Se alkaisi olla vika-ilta täällä Vätsärissa. Vätsärin karu erämaa. Vätsärin karussa erämaassa, just näin. Ja ajateltiin tässä käydä vähän läpi, että mitä siinä eilen nyt oikein tapahtui, kun tultiin ilman ahkioita tänne ja mulla oli sukset jalassa täällä tuvassa ja tälleen. Ja tosiaan lähdettiin sieltä Aittajärveltä, ylemmältä Aittajärveltä hiihtelemään tänne joskus aamupäivästä silloin ja oltiin tultu just tuohon Solmusjärvelle, kun todettiin, että ollaan aika väsyneitä molemmat, että ei pitäisi varmaan näin väsynyt olla täällä erämaassa, että jos jotain, niin kuin, jos tulee joku tilanne, niin ei oikein voimia sitten toimia. No 10 minuuttia tosta, niin Henkka hiihti sellaiseen kohtaan jäällä, missä oli vettä. Ja pakkastahan oli joku 30 astetta suurin piirtein. Ja oltiin jo valmiiksi aika kylmissään siinä ja
8 tunnin hiihto. Niin, 8 tunnin hiihto takana ja ei oltu hirveästi tosiaan taukoja pidetty ja vähän nestehukkaa ja tällaista. Niin. Jäätiin sit jumiin siihen. Aluksi Henkka hiihti siihen loskaa. Sitten mä vähän yritin putsata Henkan suksia. Lähdin siitä sit rantaan päin menemään. Ja sitten mä jäin kiinni loskaa. Sitten mä otin ahkion pois ja totesin, että mä en saa suksia pois jalasta. Mä olin sitten siellä loskassa sukset jalassa ja Heikäläinen raaputti puukolla niitä sun suksen pohjia. niin, Henkka raaputti puukolla ja sitten todettiin siinä aika nopeasti, että tässä ei ole vaihtoehtoja muita kuin ottaa jotain tavaraa mukaan ja lähteä tänne tuvalle ilman ahkioita. Niin jätettiin ahkiot sinne sitten. Siinä oli useampi virhe, ainakin omalta osaltaan oli se virhe, että oli kamat oli liian märät, oli liikaa päällä, oli päässyt tulee hiki. Ja sitten se, että me ei olisi pitänyt pitää taukoja, me oltiin liian väsyneitä. Ja niitä taukoja ei viihtynyt tosiaan pitää hirveästi, kun oli niin kova pakkanen. Niin, just Siinä jääty paikat saman tien. Muutaman minuutin taukoja, mitä pidettiin ja otettiin snäkkiä, niin kaikki paikat ihan jäässä saman tien. Jep. Et ei siinä mitään puolen tunnin tauko olisi pystynyt pitämään, vaikka olisi heittänytkin untsikan päälle. Et siinä olisi jalat olisi jäätynyt kuitenkin. Jep, se on totta. Ja tänään on ollut tosiaan 32 astetta pakkasta, että ehkä tollanen eräretkeily, mitä oli tarkoitus tulla tänne tekemään, niin se on ehkä vähän turhan kylmä lämpötila siihen, että ei tuolla oikein näpit jäätyy heti kun on pilkillä ja pilkki vavat jäätyy ja kaikki jäätyy saman tien. Niin ei se ehkä tällä kelillä oikein onnistu se homma. Ja Surnu jäi taas haaveeksi, mutta ehkä sinne mennään vielä. No oli aika hengenvaarallinen tilanne silleen, että siinä olisi voinut käydä huonosti. Niin olisi. Huonostikin. Että se ei ollut paljosta kiinni, että Miikalla olisi mennyt vettä sen verran, että sillä olisi jäätynyt niin kuin ne monotkin. Jep. Ja sitten tosiaan kun ei niitä suksia oikein, kun niihin kerääntyy sitä loskaa, niin tulee niin painavat, että ei oikein pääse liikkumaan mihinkään. Mutta sellainen tilanne siitä opittiin ja ehkä joku katsojakin oppii tästä meidän tarinasta ja jatkossa varmasti tehdään jotenkin toisin ja ei ensinnäkään välttämättä lähetä tuollaiselle etapille ainakaan erämaassa Ja kotoateltalle. ja kototeltalla. Mutta helpompi olisi ollut tunneliteltalle. Niin olisi ollut. Leirin pystytyksiin meni aina vähintään puoli tuntia. Joka päivä lukuun ottamatta ensimmäistä päivää. Jep. Tunneliteltaan saisi nopeammin kasaan. Ja sinne saisi bensakeittimellä paremmat lämmöt kuin kotoatelttaa. Niinpä. Että vähän liian mukavuuden halusia oltiin ehkä tuon kotoateltta homman kanssa tällä kertaa. Niin, no ei se näyttänyt tällaisia pakkasia. Se oli luvannut 17 astetta kylmimmillään Jep. loppuviikosta. Ja nyt täällä on 32. Ollut koko päivä. Että ei ole pelkästään nyt illalla vaan. Jep. Aamulla taittiin mitata jo 29, kun herättiin. Jep. Ja se Lapin mies, mikä nähtiin tuolla, niin sekin sanoi, että ei ole muita kulkijoita ollut. Ja että kovia pakkasia. Niin. Aika HC. Jep. Mutta haluatko siitä kanavahommasta selittää? Joo, me päätettiin tosiaan Miikon kanssa, että me vaihdetaan meikäläisen kanava nimi Piippumiehen matkasta nimelle 2 kompassia. Ja me ruvetaan tekemään sinne molemmat omia videoita samalle alustalle sekä myös yhteisvideoita. Ja tälleen saadaan sitten teille katsojille yksi alusta, mihin tulee sitten useammin pätkää. Että se on meille helpompi ja sitten toisaalta myös teille kätevämpi, että kaikki kontentti tulee sitten samalle kanavalle. Niin, tässä on ehkä se, että jos tehdään näitä yhteisreissuja, niin siinä on aina se sumpliminen, että kumman kanavalle se video tulee, niin sitten tolle ei tarvii miettiä sitä, kun on vain yksi kanava, mihin tehdään videoita. Kyllä. Ja sitten näitä kuitenkin todennäköisesti tulee jonkin verran niitä yhteisreissuja. Jep. Ainakin muutama vuoteen vähintään. Jep. Niin tuo on kaikin puolin kätevämpi systeemi. Mutta ei muuta. Ei muuta. Kiitos katsojille, jotka katsoivat tänne asti videon ja
nähdään seuraavan videon merkeissä. Mä jäähän juomaan tänne teetä. Jes, moro. Eikö se ole ihan hyvä? Eiköhän se ollut ihan hyvä. Oli se hyvä. Onko se punkalla? On se vaan karu. Karu erämaa. Huokana 30 ainakin.